Joo, tässä taas. Pieni kotimainen kohu saatiin aikaa ilmastotoimista. Tässä oli vihreiden Maria Ohisalo oli kommentoinut Suomen sijoitusta tästä ilmastotoimia arvioivassa listauksessa sinänsä. Valitettavasti siinä oli sitten silleen, että listauksen tiedot oli silloin, kun hän oli itse ministerinä sinänsä. Tämä vähän tietynlainen oma maali, minkä jotkut kommentoi sinänsä. Tässähän on se yhteisöhuomautus X:ssä tosiaan on aika näppärä sinänsä. Tietenkin ei se ihan täydellinen ole sinänsä, mutta se saa hieman ihmiset ajattelemaan, että hei, kaikki sun sanomiset, varsinkin jos olet merkittävä ihminen, niin tarkistaa entistä enemmän ja voi nostaa esiin vähän kontekstia lisää ja koko kuvaa ynnä muuta täysin harhaanjohtavia tietoja sinänsä. Jopa Elon Musk on saanut itsekin tuntua. Kuinka monessa yrityksessä pomoa ruvetaan ojentamaan niin kuin sinänsä, että hei pomo, tämä ei ollut itse asiassa pitänyt paikkansa ja muita vastaavaa. Eli tämä on ihan mielenkiintoinen toiminto. Ei täydellinen, mutta toivon mukaan antaa vähän osviittaa, että mihin suuntaan se menee. Mutta Suomen tapauksessa tässä vihreät ja luultavasti muutkin puolueet sitten huomaa, että jos ne rupeaa puhumaan tällä ei sivusuunsa tai sanoo johonkin, niin yhteisöhuomautukset tulee näkyville ja sitten varmasti poliittiset kilpailijat ynnä muut vastaavasti nostaa sitä entistä enemmän esiin, sitä asiaa. Ja tämä voi tapahtua ihan hetkessä sinänsä, nopeammin kuin lehdet ennättää edes tarkistaa sinänsä. Hyvässä, pahassa ja rumassa tämäkin tietenkin tapahtuu. Mutta tämä on muutos, mikä on nyt tässä somen, tämä X:n yhteisöhuomautustoiminta tuonut. Ja voi olla, että alkaako muutkin somealustat, jossa tälleen niin kuin Facebookissa tai muissa vastaavissa, tulisiko tällainen huomautus kanssa? Vai onko se yksinkertaisesti kielletty, ettei kansalaiset voisi korjata niin kuin poliitikkojen, vaikuttajien, lehdistön, valtamedian niin kuin juttuja, että hei, jotain tarkennusta tähän asiaan? En tiedä, mutta tämä on merkittävä sinänsä, joka muuttaa. Mutta onko se täydellinen? Ei varma. Ja yrittääkö joku varmasti hyväksi käyttää se? Sitähän on jo tapahtunutkin sinänsä jossain määrin. Mutta ehkä se tietyissä määrin pakottaa jotkut puhuja kuplassa olijat miettimään, että hetkinen, tähän ei pitänyt paikkaa. Vaikka kuplassa olija ei välttämättä muuta mielipidettään, mutta kaikki katsojat näkee sinänsä, että hetkinen, toi ei pitänytkään paikkansa tuossa asiassa. Ehkä mun pitäisi suhtautua epäluulolla vähän mitä muutkin sanoo. Mistä muissa asioissa hän puhuu sinänsä, että ne ei välttämättä pitää paikkansa. Ja tämähän pätee tavallisella ihmisellä siinä, kun se katsoo yleisiä tavallisia uutisia. Jos se tietää jotain asiasta, se huomaa, että hei, tuossa ei ollut kaikkea tietoa tai toi oli vähän harhaanjohtava. Pätee varmaan muihinkin uutisiin, missä ei ole itsestään tietoa. Eli tämä on ehkä muuttunut tietyllä tavalla. Katsotaan, mihin se menee, mutta itse pitäisin hyvänä suuntauksena. Koitetaan, ettei kuplat olisi ainakaan niin vahvoja sinänsä. Ja ainakin ihmiset sitten näkis, kun jotain kommentoida, että hetkinen, tuossa kuplassa oli vähän virheitä ja muita vastaavaa harhaanjohtavia. Ja joissain tapauksina hyvin paljon muunneltua totuutta tai täysin valhetta sinänsä. Ja se voi olla hyvä juttu sinänsä. Ehkä tämä vie ihmisiä jollain tavalla eteenpäin ja saa hieman somessa tapahtuvaa väärinkäytöksiä jossain määrin kuriin. Ei täydellinen, mutta tällä hetkellä paremman puutteessa toimii paremmin kuin valtamedian korjaukset ja muut vastaavasti. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo. Ehkä se tekoäly muuttaa jotain. Tai oikeammin tekoälyt, jotka tarkistelee toisiaan. Siitähän tulisi mielenkiintoinen tilanne. Tässä kaikki. Jatko.